Tässä Puun matka hirsitalouksen dokumenttisarjan toisessa jaksossa käsittelemme Heinolaan rakennettavan Auri ja Jukka Heiskasen huvilan arkkitehtisuunnittelun perusperiaatteita. Projekti sai alkunsa Heiskasten yhteydenotosta Honkaan. He suunnittelivat hirsihuvilan rakentamista kauniille järvenrantatontilleen. Muutaman palaverin jälkeen sitten halusivat tarjouksen tuulimallista ja tietysti heille soveltuvin muutoksin. Päärakennuksen suunnittelun jälkeen Heiskaselle suunniteltiin vielä lisäksi erillinen rantasauna ja autotalli. Honka-tuulimalli on suosittu mallimme, joka on Tuuli, Pete ja Sirenin suunnittelema. Malli on suosittu erityisesti suurien maisemaikkunoiden vuoksi, samoin myös erillinen saunaosa on kiinnostava. Suunnitellessa rakennusta me usein lähdemme miettimään sitä sillä tavalla, että mitä me näen esimerkiksi ovelta, kun me astun sinne rakennuksen sisään. Usein me pyrin siihen, että ne näkymä olisi ulos rakennuksesta tai ainakin avaraan oleskelutilaan. Ne näkymät myös ohjaa sitä kulkua siellä rakennuksessa. Heiskasen talossa, joka pohjautuu tähän Honka-tuulimalliin, oleskelutilat sijaitsee tässä maiseman puolella ja sinne on isot maisema plus ikkunat. Sitten sinne maisemaan esimerkiksi sauna on sijoitettu sinne maiseman puolelle, mutta sitten taas makuuhuoneet on pidetty mahdollisimman pienenä, jotta oleskelutiloille jää mahdollisimman paljon tilaa. Tässä Heiskasen talossa avautuu hienosti maisemat jo tänne rakennuksen pihaan tultaessa tämän terassivälitilan kautta, mihin mahtuu myös hyvin tommonen tilava tai suuri ruokailuryhmä. Tässä toiselta puolelta on kulku pesutiloihin ja toiselta puolelta tonne päärakennuksen puolelle. Tässä Heiskasen talossa on tilat optimoitu niin, että oleskelutiloissa olisi mahdollisimman paljon tilaa, koska siellä vietetään eniten aikaa. Makuuhuoneet on kuitenkin mitoitettu niin, että ne on eri tavoin kalustettavissa ja niihin mahtuu esimerkiksi pieni työskentelytila, mutta kuitenkin ne on mitoitettu niin, että ne ei turhaa vie liikaa tilaa täältä oleskelutiloilta, missä kuitenkin vapaa-ajan asunnossakin vietetään eniten aikaa. Tässä Heiskaselle rakennettavassa talossa näkyy hyvin Hongan mallien muokattavuus. Tässä esimerkiksi tuohon Lomakirjan tuulimalliin verrattuna on muutettu tämä rakennus peilikuvaksi ja lisäksi tähän on muutettu noi maisemaikkunat maisema plus ikkunoiksi, jolloin se valo ja maisema tulvii ihan vielä eri tavalla sinne rakennuksen sisään. Ja ne maisema plus ikkunat sijaitsee tässä oleskelutiloissa, jolloin niistä tulee ihan niin kuin erityisen valoisat ja avarat. Minulle rakennuksen suunnittelussa on tärkeää tilojen toimivuus. Se, että ne on hyvin kalustettavia ja niin kun toimii elämän eri vaiheissa. Näissä rakennuksissa, missä on paljon lasiseiniä, lasipintaa, on usein se haaste, että esimerkiksi televisiolle ei jää sopivaa tilaa. Siksi onkin tärkeää miettiä, että olisiko kuitenkin hyvä jättää vaikka hirsiseinää, hirsiulkoseinää, jolle saataisiin sijoitettua vaikka se televisio. Esimerkiksi tässä Heiskasen talossa on paljon näitä maisema plus lasiseiniä tuossa oleskelutiloissa, mikä rajoittaa sitä tilan kalustettavuutta. Tässä on kuitenkin jätetty myös ehjää seinäpintaa, mikä tuo myös sitä tavallaan yksityisyyttä täältä niin kuin terassiosuudelta, mutta myös sitä kalustettavuutta tähän tilaan.
suomalaisessa arkkitehtuurissa niin se luontoyhteys on aina ollut tosi tärkeä. Ja kuin myös skandinaavisessa arkkitehtuurissa ylipäätään. Ja meillä Hongalla sitä on kehitetty tosiaan pidemmälle tästä perinteisestä hirsirakentamisesta siinä, että meillä ei ole enää niitä pieniä ikkunoita siinä hirsimökissä, vaan on suuria lasipintoja, joista aurinko ja luonto pääsee kunnolla tulvimaan sinne rakennuksen sisätiloihin. Ja se luontokokemus on silloin vahvasti läsnä myös siellä rakennuksen sisällä. Moni lähtee suunnittelemaan taloa aika pitkälti just niistä sisätiloista alkaen, eli mietitään sitä pohjapiirustusta ja minkälaisia tiloja sinne halutaan. Mutta sitten ehkä yksi oleellisempi tai vähintäänkin yhtä oleellinen asia on se, että miltä se talo näyttää ja miten se niin kuin suhtautuu ympäristöönsä se talo. Ja jos suunnitellaan suoraan asiakkaalle, niin silloin tietysti tonttikäynti voi olla tosi oleellinen, eli silloin suoraan nähdään, että minkälaiset olosuhteet siellä tontilla on ja minkälaisia näkymiä sieltä aukeaa. Ja esimerkiksi rantatontille tietysti suunnitellaan erilainen talo kuin sitten taas johonkin tontille kaupungin keskelle. Ja rakennuksen massottelu on ehkä semmoinen asia, mitä ihan siinä alkuvaiheessa kannattaisi harkita. Eli rakennuksen massottelu yksinkertaisesti tarkoittaa sitä rakennuksen muotoa. Eli että minkä muotoinen katto se on, kuinka leveä se on, kuinka korkea se rakennus on ja tavallaan, että millainen se rakennuksen niin kuin perushahmo on. Ja tässäkin tosi oleellista on se, että minkälainen ympäristö se on, eli eri ympäristöihin soveltuu erimallinen tai erimuotoinen talo. No, eli tässä Honka-haikussa esimerkiksi tämä massottelu on tällainen, että se on tämmöinen niin atriumhenkinen ratkaisu, eli se voi olla semmoisella kohtuu tiivistikin rakennetulla asuinalueella, mutta sitten ne jää kuitenkin tämmöinen yksityinen sisäpiha tänne rakennuksen keskelle. Ja sitten kun tiedetään, että halutaan aloittaa rakentaminen ja on se tontti haettuna tai ollaan valitsemassa tonttia, niin tärkeää on tietysti hahmottaa niitä tontin sitä korkomaailmaa ja millainen maasto siellä tontissa on. Ja sitten siinä voi, riippuen, että halutaanko rakentaa yksi rakennus tai useita rakennuksia, niin vähän valmiiksi jo miettiä sitä, että mihin paikalle niitä rakennuksia voitaisiin siellä sijoittaa. Ja tietysti on aika tärkeää mun mielestä se, että kun saavutaan sinne tontille, niin nähdään, tai on yksinkertaisesti niin kuin se talo tavallaan kertoo, että mistä sinne kuljetaan sisään. Eli sitä pääsisäänkäyntiä ei tarvitse etsiä. Ja sitten jos siinä on jotain vaikka varastorakennuksia tai autotalleja, niin ne suhtautuisi sitten tavallaan vähän alisteisesti siihen päätaloon, että ne on vähän sivussa, ettei ne tavallaan blokkaa sitä näkymää sinne päärakennukseen. Ja sitten jos puhutaan vapaa-ajan rakentamisesta, niin silloin tietysti saattaa olla, että halutaan saman tyylin oleva päärakennus ja sitten saunarakennus esimerkiksi sinne rantaan, niin silloinkin on kiinnostavaa tavallaan miettiä, että miten ne sijoitellaan toisiinsa nähden. Onko ne esimerkiksi vähän lomittain siellä tontilla niin, että päärakennuksen näkymät ei häiriinny siitä saunarakennuksesta. Ja sitten meiltä esimerkiksi mallistosta niin kannattaa silloin katsoa, että löytyykö siihen päämallin arkkitehtuuriin sopiva saunamalli valmiina. Eli useasti näissä on vastaavat saunat sitten kuin mitä se päärakennus löydettävissä. Ja samaten myös sitten niitä autotalleja löytyy erityylisiä eri taloihin sopivia. Jos nyt oltaisiin vaikka rakentamassa johonkin rantatontille ja oltaisiin päädytty siihen, että halutaan esimerkiksi rakentaa tämmöinen Honka Lux-huvila sinne, niin siihen sitten löytyy sopivasti, jos samalle tontille haluaa rakentaa saunan. Niin täältä meidän mallistosta löytyy sitten Honka Lux-sauna, joka arkkitehtuuriltaan vastaa sitten sitä päärakennusta. Ja jos samalle tontille tehdään vielä autokatoskin, niin semmoinen aumakattoinen autokatos sopii hyvin siihen samalle tontille. Tämä Heiskasen loma-asunto sijoittuu rannalle ja tässä ranta on tuolla lännen puolella. Eli täältä ajetaan idän suunnalta tänne tontille ja siinä on ensin tulee vastaan autokatos ja päärakennus. Eli päärakennus sijaitsee luonnollisesti täällä rannan puolella ja sitten autotallivarasto sijaitsee tuossa rannan tai vastakkaisella puolella. Ja siinä kun saavutaan tänne rakennusten väliin, niin sitten tavallaan kävellään kohti sitä päärakennusta, niin heti avautuu näkymä tänne upean rannan suuntaan. Ja tässä tontilla on varattu lisäksi tilaa pienemmälle rantasaunalle. Se on tuolla vähän
vähän lomittain sitten on päärakennuksen kanssa, eli se ei tule suoraan siihen päärakennuksen näkymien eteen, vaan väistää vähän sitä päärakennusta. Rakennusten sijoitteluun tontilla liittyy tiettyjä sääntöjä, eli ranta-alueella yleiskaava monesti määrää ja rakennustapaohjeet sitä, että miten talot voi sijoitella. Ja asemakaava-alueella sitten asemakaavasta tulee tiettyjä rajoitteita ja sitten ihan laista tämmöisiä palonsuojaetäisyyksiä. Ne velvoittaa sijoittelemaan rakennukset tontilla tietyllä tavalla. Tässä tapauksessa esimerkiksi kun ollaan tällä rantatontilla, niin päärakennuksen etäisyys rannasta on aina isompi kuin mitä sitten tämmöisen pienen rantasaunan etäisyys. Eli tässäkin tapauksessa pieni rantasauna on tuolla 10 metrin päässä rantaviivasta, kun sitten taas tämä päärakennus on 30 metrin päässä tuosta rannasta. Ja sitten autotallin ja päärakennuksen väliin on jätetty 12 metriä, jolloin on huomioitu sitten myöskin se autotallista aiheutuva palonsuojaetäisyysvaatimus. Eli silloin kun on valinnut tontin, niin silloin on tosi tärkeää ottaa selvää, että mitkä määräykset koskevat juuri sitä omaa tonttia, eli onko siinä asemakaava tai yleiskaava, eli rakennusvalvonnasta kannattaa hankkia sitä kyseistä tonttia koskevat määräykset lähtötiedoksi siihen suunnitteluun. Yksi oleellinen asia arkkitehtuurissa on myös yksityisen ja julkisen tilan erottaminen toisistaan. Tämä meidän Honka Apollo on yksi aika hyvä esimerkki siitä, että miten yksityisemmät ja julkisemmat tilat voi rakennuksessa erotella toisistaan. Eli tässä Apollossa tänne rakennuksen keskelle jää nämä yleisemmät julkisemmat tilat ja tänne rakennukseen myös saavutaan tästä rakennuksen keskiosasta. Sitten tänne toiseen siipeen jää makuuhuoneita, niihin kuljetaan täältä omalta yksityisemmältä käytävältä. Ja sitten täällä rakennuksen toisessa päädyssä niin on vielä yksi makuuhuone, jota voidaan käyttää esimerkiksi vanhempien makuuhuoneena, jos vanhempien makuuhuone halutaan erottaa lastenhuoneista eri puolille taloa tai sitten vaikka vierashuoneena. Ja täällä toisessa siivessä on lisäksi nämä märkätilat, eli niissäkin on sitten oma rauha verrattuna noihin julkisempiin tiloihin. Ja yksi oleellinen huomio tässä on myös se, että jos tämän Apollo-tyyppisen rakennuksen sijoittaa semmoiselle tontille, että naapurit on kohtuullisen lähellä vaikka, niin tässä on kuitenkin tämä hyvinkin yksityinen katettu terassi täällä, eli tavallaan pystyy olemaan siellä omassa rauhassaan myös ulkona. Eli tässä sumussa myös tässä rakennuksen keskellä on nämä julkisemmat tilat. Sitten tämä toinen pääty on rahoitettu makuutiloihin ja siellä on myös eteinen ja WC. Sitten tänne toiseen päätyyn jää tämä vanhempien makuuhuone ja nämä märkätilat ja saunatilat. Ja myöskin tässä on tämä suojaisa katettu terassi sitten, jos naapurit on lähellä, niin siellä on hyvä viettää aikaa katseelta suojassa. Jos mun pitäisi Hongan mallistosta valita yksi suosikkimalli, niin varmaan Honka Huomen on yksi, mikä mun mielestä on tosi kivasti suunniteltu ja se pohjaratkaisu siinä on tosi kiva. Eli Honka Huomenessa mun mielestä yksi kivoimpia piirteitä on se, että täällä on saunaosasto sijoitettu tänne omaan siipeen ja se on erotettu näistä muista asuintiloista tämmöisen lasiseinäisen viherhuoneen kautta. Ja tästäkin mallista on erilaisia variaatioita, mutta täällä on huomioitu myös tällaista, ehkä sanoisin leikkisyyttä, eli täällä pääsee kiertämään ympäri muun muassa tuolta eteisestä ruokailutilan kautta. Ja sitten joissain malleissa on myös tässä lastenhuoneen välissä on semmoinen ympärikierrättävä vaatehuone, jolloin tuonne muodostuu sitten toinen reitti, mistä pääsee kiertämään ympäri. Ja keittiö on mukavasti lähellä noita oleskelutiloja, mutta ei kuitenkaan ole tavallaan suoraan osa niitä. Eli oleskelutilat ja keittiö muodostaa tuollaisen L-muotoisen alueen, jolloin siihen on helppo sisustaa myös tuo olohuone. Minun vinkki sinulle, joka lähdet suunnittelemaan omaa vapaa-ajan asuntoa tai omaa kotitaloa, niin on se, että mieti ne omat tarpeet, että mitä sä teet siellä kotona, missä tiloissa sä vietät eniten aikaa ja minkälaista, niin kun, mitä se vaatii, että se elämä siellä talossa olisi hyvää. Minkä verran esimerkiksi tarvit vaikka säilytystilaa, vaikka että tarviiko olla miten iso sohva tai muuta, että se tavallaan, että se tilan mitoitus tulisi mahdollisimman toimivaksi ja semmoiseksi, että se
hyvä elämä siellä talossa olisi mahdollista. Sisustusta ja seinien väriä ja muuta sellaista pienempiä yksityiskohtia on helpompi vaihtaa sitten jälkikäteenkin, mutta seinien paikkoja ja sitä tilamitoitusta on vaikeampaa lähteä muuttamaan jälkikäteen. Jos minun pitäisi valita minun suosikkimalli näistä kaikista, niin se olisi varmaankin tämä Honkavirtamo. Tässä minua viehättää erityisesti tämä maiseman jatkuminen niin kuin tavallaan koko tämän rakennuksen läpi. Et ylipäätänsäkin nuo näkymät on se, mikä minua tässä viehättää, ja se, että miten nuo tilat avautuu tonne maisemaan. Tämä on niin kuin vapaa-ajan malli, niin sen ajattelee myös sinne. Itse ajattelisin järven rannalle jonnekin Saimaan rantaan.